Mies kysyi kaveriltaan. Oletko koskaan nähnyt lentäviä lautasia? Kaveri vastasi. En sen jälkeen, kun erosin vaimostani. Miksi joulupukki vaikuttaa tyytyväiseltä? Koska se tietää, missä tuhmat tytöt asuvat. Mitä eroa on koffilla ja Lapin kullalla? Koff ei soittele perään. Monta banaania mahtuu yhteen terttuun? Se on tertun oma asia. Miehet kusevat nimensä lumihankeen. Chuck Norris kusee nimensä betoniin. Mikä on mäkihyppääjä japaniksi? Kontatako koko mäki? Aatami ja Eeva olivat rakastelleet ensimmäistä kertaa. Jumala ihmetteli, mihin Eeva katosi aktin jälkeen. Aatami tokaisi. Tuolla se on, rannassa alapesulla. Johon Jumala tuumasi. Ei saatana. Eihän se haju lähde kaloista ikinä pois. Mies kehui ensitreffeillä. Penikseni oli jonkin aikaa Guinnessin ennätysten kirjassa. Kunnes kirjastonhoitaja käski ottaa sen pois.